pomppailtu, kun aina joka kirjassa on hullu nainen. Tai nainen, joka sieltä sitten ehkä palaa sitten järkevän kirjoihin. Kiitos käynnistä, Kata. Kuka on se suomalainen näyttelijä, jonka seuraavana kirjoitat Alasti Valkokankaalle? En mä halua kirjoittaa ketään, se on ahdistavaa joutua olemaan Alasti julkisuudessa. Mä haluan säästää kaikki siltä traumalta. Mikolla oli hirveä lista, ketä se haluaisi. Toivelista. No mä tossa lopetetaan tämän. Sanon! Se on niin pitkä lista, että palataan siihen. PS, huomenna paikalla on nuori virtuosi. Hänet voisi muuten kirjoittaa. Hän on ihana kapellimestari Santtu Matias Rouvali. Nähdään huomenna. Heippa! Baba Booey! Heippa!